Finlandia hiihto on enää joitain päiviä aikaa. Ruvetaan olemaan kaikin puolin henkisesti ja ehkä fyysisestikin valmiina. Ainakin vehkeet on. Talman huoltopojat teki mahtavaa duunia ja nyt on pohja sileä kuin lapsen peppu. Kova pakkanen on ollut tässä pitkä aikaa päällä. Saa nähdä miten tuo luistohomma toimii. Tänään on sitten viimeinen tämmönen valmisteleva testauspäivä. Myöskin sitten Splitin setupiin on tehty pieniä tällaisia kisavirityksiä. Ollaan otettu täältä siteestä tää niin sanottu high back, eli tää takaosa pois, niin katsellaan miten se sitten toimii tuo hiihto ilman sitä. Ollaan täällä Espoon perukoilla Olarissa ja siellä odottaa Purradan vaihtelevat ladut, jonne suunnataan tästä nyt sitten ottamaan viimeistelevä harjoitus. Hyvin luistaa. Eikä oikeastaan mitään pito-ongelmiakaan. Ja kisasetappi ilman highbackia niin toimii oikein hyvin. Kisoihin tarvitaan ainakin vaan pidemmät sauvat. Osallistun siis vapaalle hiihtotavalle aikaa tuohon 50 Finlandiaan ei ole 7 tuntia. Varsinkin ylämäissä vauhti hyytyy aika pahasti noin hiihtäjiin verrattuna, mutta jos oikein rehkii, niin kyllä se varmaan riittää. Ei se mitään. Tehdään niin kovaa kun pystyy. Nyt ei muuta kuin vielä vähän treeniä. Enää muutama päivää sitten itse kisaa.